Sin of Rage. That ability is in fact. Yeah, I need to get out of here. I can't do that. Need more rage. That ability is in rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. No niin. Tervetuloa takaisin ja tässä on vähän edennyt tämä. Mä just kuolin. Eli sellainenkin asia on tullut tutuksi kuin Corpse Walk. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos sä kuolet, niin sä voit tältä näin niin kuin hotumalla olevalta tyypiltä niin kysyä, että jos se voisi hengittää, sut herättää henkiin, mitä se toki tekee. Tai yleensä pelaajat on kuitenkin jotain tavoitetta tekemässä. Ollaan nyt täällä pohjoisessa. Niin mä kuolin tuolla etelässä, sinne jäi mun ruumis. Corpse Walk tarkoittaa sitä, että mä meen kummituksena tämän koko typerän matkan sinne luolaan, missä mä kuolin. Mä pääsen jatkaan siitä sen jälkeen. Ja tää on tapa, millä niin kun pelaaja on periaatteessa rangaistu kuolemisesta. Okei, mä voin uudestaan ottaa, mutta yleensä mulla on ehkä tiimikaverit siellä niin kun luolassa. Mä haluan siellä jatkaa peliä. Niin sä et vaan synny uudestaan siinä paikassa, vaan jostain vähän kauempaa. Ja mä en pysty tässä niin kun interaktaamaan minkään kanssa, kun mä juoksen sinne niin kun luolalle takaisin. Tapatin itteni ihan tahallaan siis tossa äsken. Mutta kuitenkin tää tulee hyvin tutuksi. Koska tää on semmonen pieni yksinkertainen rangaistus. Mut se vaikuttaa kuitenkin peliin. Jos huomaa, että meinaa kuolla, niin kannattaa itsensä sijoittaa semmoiseen paikkaan, että niinku saisit vähän helpommin itses niinku itses tosiaan niinku herätettyä henkiä, löydettyä. Et siitähän on itse asiassa olemassa kappaleen, missä lauletaan, että onko kukaan nähnyt minun ruumistani. Has anybody here seen my corpse? Tämä Corpse Walk on eräällä tavalla tullut myös osaksi kulttuuria, että pelikulttuuria, että se on niinku termi, mitä ei välttämättä enää niinku tämän tyyppistä ratkaisua hirveän monessa pelissä käytetä. ESO, mitä mä oon pelannut aikaisemmin, niin se palauttaa sut lähimmälle baserineille, kun sä kuolet, tai siellä luolastossa olevalle paikalle. No niin, ja siinä on mun ruumis, niin se kysyy, että herätäänkö henkiin. Ja mä herään heti henkiin puolessa terveydessä. Eli tää ei ole ihan, ei palauta sua täysin, vaan sun täytyy heti vähän niinku pelata varovasti. Eli tän takia se olisi kiva, jos olisin herännyt henkiin jossain muualla kuin vastustajan vieressä. Ja mitä viimeksi on tapahtunut, päästiin pois aloitusalueelta. Mä oon Code Sireen päässyt, mikä on paikka, missä on myös huomattavasti erottista roolipelaamista tapahtunut tieteellisten tutkimuksien mukaan. Klassinen taverna, eli niin kun, se on roolipelitaverna, eli roolipelaajat kerääntyy tuossa aloitusalueella Code Sireen tavernassa aika usein. Ihan vakavaakin roolipelaamista, ei pelkästään huttua. Mutta päästiin tosiaan alueelle. Täällä on kovempia vastustajia. Tostakin kun katsoo, niin sehän on 7-tason koboldi. Alussa muistatte siellä ykkösestä kolmoseen. Eli mitä kauemmas me edetään tässä pelissä, niin sitä kovempia vastustajia tulee mukaan. Ja jos ei pärjää, niin sitten on kaksi asiaa, mitä sä aina voit tehdä. Sä voit hankkia parempia kamoja. Eli panssarit ja varusteet. Muut varusteet. Eli aseet esimerkiksi. Nämä on tasojen mukaan ja tältä tasolta toi saattaa tiputtaa maksimissaan oman tasostaan kamaa. Ja niin kuin huomaa, että mulla on tullut lisää erikoisominaisuuksia. Nyt se alkoi vuotaa verta, kun mä syön sitä rennillä.
I can't do that. Ja mä oon tehnyt tätä perinteistä, eli oon parantanut erilaisia tehtäviä tekemällä niin kuin mun varusteita ja löytämällä niitä ympäriinsä. Tässä on lähimaastossa on kolmisen erilaista niin kuin maataloa ja siellä on ollut erilaisia tehtäviä, mitä mä oon tehnyt ihmisille. Tavoitteena on niin kuin levuttaa tätä hahmoa, eli saada niin kuin kokemusta ja taitoja ja lisää rahaa. Ja ei mulla vielä mitään hevosta ole. Sitä ei pysty millään mikromaksulla ostamaan oikealla rahalla, vaan peliä pelaamalla. Ja en osaa sitäkään vielä käyttää, niin täytyy kouluttajalle maksaa, että se opettaa mut käyttää hevosta. Ja tossa on nyt pomo. Okei, sillä on kaveri. Tää on kova vastustaja. Not enough rage. I need to get closer. Se lähti jostain syystä karkuun. Katsotaan, että pärjätäänkö me tälle. Need more rage. Not enough rage. Not that ability. Mä en tiedä, mihin se oikeesti lähti äsken. Ja me ollaan ihan... Ei muuten hirveesti jäänyt hipoja. Ja nyt kans niinkun... Sama idea, että heränkö mä tässä vai menenkö mä menenkö mä sitten niin teenkö Korpsvalkiin ja okei, eli tässä on nyt tämä nimi on perinteinen sanktio, eli jos mä tää resurrektaa mut tähän paikkaan, niin mun kaikki niin kun, tavarat ottaa vahinkoa, mikä mä joudun rahalla sitten korjaamaan, joten ainoa järkevä vaihtoehto on tehdä Corpswalk. Hienoa, eikö olekin. Tää on vanhaa pelisuunnittelua, tää kuuluu tähän peliin. Ja pelaajat on oikeesti ollut todella ystävällisiä. Muistatte siitä ekasta videosta, mutta mä oon saanut esimerkiksi uuden kassin täällä näin niin kuin, mitä on jaettu vaan aloittelijoille. Tässä mulla voi olla 5 kassia. Tietysti nää kannattaa ottaa täyteen. Ja sitten ruveta parantamaan näitä kasseja. Tässä on erilaisia ammatteja. Mä oon ajatellut kaivosmiestä ja seppää. Mutta nää on joku tyyppi tehnyt, joka pystyy tekemään tommosia niinku kangasvaatteita ja muuta sellaista. Ja sulla voi olla 2 ammattia. Ja niissä sä kehityt erikseen. Eli niin kun seppä susta tulee vaan yksinkertaisesti niin tekemällä sepän hommia. Katsotaan, mitä meillä oli tänään. Ja kyllä meillä piti olla tappaa se koboldi siellä. Ja nyt niin kuin, uudestaan vaan yrittämään. Joo. Ja tämän takia niin kuin, ihmiset ryhmäytyy, minkä takia niin kuin, ne tekee näitä tehtäviä ryhmänä, koska siis tässä on ihan kohtuullisen kova tämä sanktio siitä, että se kuolaat. Ja siellä on selkeästi yksi pelaaja jo toteuttamassa, niin mä menen vaan auttamaan. Tää on tää kommandona menevä. Oli alastuvana äsken täysin. Joo, yritetään nyt sillä, että... Täällä on joku mun käynyt riehumassa. Että jos niin kun ei kuoltais ihan heti. Aha, lisää pelaajia. Need more rage. Periaatteessa on tehokkain tota noin niin kuin yhtä kertaa. Need more rage. I don't have a target. Näin se lähtee eri suuntaan. Sen, niin pitää odottaa, että se pomo herää henkiin. Eipä tässä muuta. Siinä se on. Aletaan, vedetään niistetään tätä ennen kuin sillä toi henkivartija herää. Se on se joukko kiva, niin se ei ole kovin kankkaa.
nehän osaa lähteä karkuun just. I can't attack that target. Noni. I can't carry any. Ja nyt tosiaan niinku tehtävä on suoritettu ja pitää palauttaa. Sitten on joku pelaaja, mennään sitten tuohon suuntaan. Joo, täällä on pelaajat selkeästi käynyt. Need more rage. Not enough rage. Tää on se mitä taistelijat tekee, ne menee edellä ja ottaa niin päihinsä ja sitten takana olevat on ne, jotka oikeasti tekee ne vahingot. Eli niin kuin huomaatte, niin ruokaa ei pysty käyttämään taistelussa, meni tummaksi noin. Tarkoittaa sitä, että... Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not ready. Not enough rage. Ja täällä metsässä niin se on sillä, että osa noista hirviöistä niinku akrottaa, eli käy kinkkuun kuilenen syyteen ja osa noiden niinku sillä, että ne ei välitä syystä, eli se hyökkää kinkkuun. Eli kun nää avatarit on oikehän. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Se on ihan söpö, kun nää suojelee kynttilöitään niinku hengellä. That ability isn't ready. Need more rage. No, mun normaali pelityyri hakataan vaan näppäimistä. Ulos. Katsotaan vähän niinku ohjeet. Toi on tehty. Stonefieldin... No hitsi. Farmille pitää palauttaa toi. I can't do that. Need more rage. Eli se oli tuolla lännessä se Stonefieldin farmi. Siinä on useampi tehtävä, mitä mä oon niille tehnyt. Siellä on niinku... Nyt pitäis itse asiassa... Rakkausjuoma kanssa. Not enough rage. Need more rage. Pitäis keräällä tavaraa. Murlokeilta. Sitten niinku tuolla pitäisi puhua ja se on tosi kaukana. Sitten pitäisi niinku idässä oleva niinku kaivoskin tutkia. Eli seuraavaksi mä oon siirtymässä itäänpäin, koska siellä on lisää tehtäviä näin edespäin. Ja tuossa oikeassa ylhäällä on tuo kartta, missä näkyy tämä henkilö, jolla pitää tämä tehtävä palauttaa. How are you? Safe travels. Ei mitään ihmeellistä tavaraa saatu, mutta me saatiin niin toi kokemusta, mikä on ihan tärkeää tässä pelissä. Joo, apina. Northshireissa oltiin ja nyt on Coldshireissa ja etelässä on pyörinyt.
kun taas nyt. Eastern Elven Bridge. Joo, on käynyt tuolla itse asiassa isossa kaupungissakin, että se oli ihan siisti. Siellä on paljon tehtävää ja mun pitäisi itse asiassa mennä sinne ja etsiä kouluttaja, joka osaa kouluttaa mulle tuota kaivostyötä, koska hakku on, mutta ei ole taitoa käyttää sitä. Varmaan rooli pelaa, kun se kävelee. Mutta ennen sitä taskut tyhjäksi. Eli tässä on tosiaan niinku se kouluttaja, joka on niinku mua kouluttanut, on tässä näin. Can I help you? Tän näköinen. Hey there. What can I do for you? Ja hyvä, että tuli käytyä, koska mähän pystyn niinku. See you around. Eli mitäs me saatiin? Tommonen. Eli se nyt hidastaa vastustajaa. Kun taas tää rendi, mitä mä oon tässä käyttänyt, niin se on niinku saa ne vuotamaan pisteitä pois. Eli niinku ne ajan myötä menettää niinku osumapisteitä. Ja tästä tuli nyt vähän parempi. Tuossa on seppa-opettaja. Eli niinku se opettaa tämmösiä erilaisia juttuja tekemään. See you around. Ja mitä me tänne oikeesti tultiin tekemään on... Hello, you need something? Myymään nää rojut pois. Vähän tilaa. Have a good one. Tässähän on just se, että voisi tehdä itse, jos osaisi. Tai sitten voisi ostaa. Ja mulla ei ole juurikaan rahaa. Kyllä. Joo, pitäisi hopeita säästää, että saisi niin kuin ihan ok panssarit. Mutta ei se mitään, siksi sitä kutsutaan grindaamiseksi. Työosuus pelistä. Piti siellä itäisellä sillalla käydä juttelemassa jonkun vartijan kanssa. Ja mennään nyt siihen suuntaan. Unohdin sen äsken tein. Joo, eli siinä on joku haluaa myydä tuommoista 10 hopealla niin taso 20 niin kuin vyötä. Ihan hyvän näköinen, mulla ei vaan ei tasot riitä eikä rahatkaan. Eli tää on ihan ne pelin alkuvaihetta, mutta tässä jo sun täytyy niin kuin ruveta taktikoimaan. Sun täytyy ymmärtää tää logiikka, millä tää niin kuin toimii. Kerää raivoa ja sitten käyttää noita erikoistaitoja, koska nämä erikoistaidot on sen ne, mitkä pistää niin kuin vihollisia paaliin. Sitten taktikoida sillä, että sä et mene niin kuin tappamaan niin kuin ittees haastamalla liian kovia vastustajia näin. Liittyen mahdollisesti ryhmiin, aina jos on, ei ole hirveän hyvä pelaaja, niin ryhmässä on huomattavasti turvallisempaa.
Greetings, Otter friend. Thomas. Greetings. Okei, okay, tää kertois. Light bless you. Onks tänä joku Thomasin niminen kaveri täällä? Se on varmaan toi seuraava tossa. No. No en niin käynyt täällä. Komea torni. Tässä saa kans kokemusta siitä, että niin kun löytää paikkoja. Jokuhan oli tainnut pelata tän siis, no, niin sanotusti läpi. Päässyt niin kun veteraanitasoille sillä, että se oli vankia kierrellyt ympärinsä ja parantanut ihmisiä ja ei ollut tappanut ketään. Eli täysin pasifistisestikin tätä peliä voi pelata. Esoa ei pystyisi, mutta niin kuin tätä pystyy pelaamaan. Thomas, missä on Thomas? Westfolian tässä. Ja sitten on taso. Joo, siellä heti, nämä on huomattavasti tasokampi. Tänne ei ole asiaa. Me jatka tähän suuntaan. Eli niin kuin näkyy, niin tää pelimaailma lähtisi tosta aukeamaan sitten. Eli tässä täytyy oikeesti etsiä asioita. Ei voi vaan katsoa karttaa. Missä ne on? No taas nyt uudestaan. Eastern Element Bridge and Speak the Court, Thomas. Eastern. Miksi mulla menee itä- ja länsi sekaisin? Sehän on tuolla. No. Kun täällä kerran ollaan, niin katsellaan vähän ympärille. Jännä torni teillä. Siisti. Joo, mä en tiedä, joskus menee itä- ja länsisäkään. Hieno homma. Joo. Joo, ja ei ollut mitään niin kuin hohdetta tai semmoista, mikä kertoisi, että tämä on jonkinlainen tehtävänanto ilmoitus, mutta niin se vaan on. Hoggeri. Saapesten. Tän jos hoitelis, niin Bacon, niin sitten saisi hyvän palkkion kyllä. Elitä. Eli tässä sentään niin kuin näytetään, että hei, että tämä tehtävä on vähän niin kuin isompi taso sille tarkoitettu. Että niin kuin, älä unelmoi ihan heti ainakaan yrittämässä sitä. Katsotaan, kun ollaan 10-tason laittanut, niin mitäs sitten. Tai sitten mennään muiden pelaajien kanssa. Taistelijan ylipäätään on kohtuullisen helppo niin kuin saada ryhmä seuraa. No, tässä itse asiassa kerrotaan tämä sama asia. Mä menen mieluiten tietä pitkin, koska tässä niin kun, tiellä ei ole vihollisia. Se on aika yleistä näissä, että tiellä ei ole vihollisia. Mutta sitten kun menisi tuonne metsään, niin siellä tulee ihan ikäviä vastaan. Että sillä lailla niin karhukin on ihan kohtuullisen kova vastus nyt tämän tasoiselle. Joo. Hevonen olisi ihan kiva.
Mä oon aika lailla tehnyt tältä alueelta nyt niin kuin kaikki questit tästä näin niin kuin ihan niin kuin Cold Sirestä. Mä näytän tän. Okei. Tää onkin porukka. Tää on se kuuluisa Lion's Pride-in. Tätä saa niinku muutaman tehtävän ja yläkerrassa on tietysti kouluttajia. Ja roolipelaajat tykkää tämmöistä paikoista, missä sun kimppuun ei hyökätä niin. Tuli näytettyä tämäkin teille, niin nyt voi jatkaa juoksua sitten. Eli. Eli ensiksi pitäisi mennä tornille ja sitten siitä pohjoiseen ja siellä olisi kaivos. Ja nyt on tosi paljon käveleviä ihmisiä, eli luultavasti roolipelaajakin on paikalla. Eli niin katsotaan myöhemmin, jos täällä löytyisi roolipeli seuraa. Tulee sitäkin esiteltyä sitten. Se etelässä on murlokkeja, niitä pitäisi niiltä pitäisi kerätä kokeille. Otetaan nyt tää puhumistehtävä ihan ensimmäisenä pois alta. Kuitenkin, niin voisin tuota pohjoista kaivosta käydä katsomassa, minkälainen paikka se on, ja otetaan murlokkeja. Mä en ole kyllä yhtään nyt perillä tai selvittänyt niin kuin World of Warcraftin niin kuin taustoja. Niin kuin mielellään lukisin enemmän ennen kuin menen mihinkään roolipelaamiseen. Tietää niin kuin, mistä on kotoisia näin edespäin. Niin olen miettinyt silleen niin kuin roolipelihahmoa myöskään, että niin kuin mitä sitä pelaisi. Tää antoi mulle 30 minuutin blessin. Eli tää on niinku ystävällisyyttä muilta pelaajilta. Mä oon samaa nähnyt ESOssa, mutta siellä ne efektit kestää niin lyhyen aikaa, että niinku toi lähinnä vaan ärsyttää. Eli käytännössä niinku täällä on ollut todella mukavaa porukkaa, aika hyvin autetaan toisia. Ja siinä on just se, että niinku ilmeisesti ei ole teinejä enää. Tämä ei ole niin mainstream-peli, että tätä pelaisi niin kuin kaikki teinit, niin vähän vanhempaa, vähän kokeneempaa, vähän mukavampaa porukkaa. Ja nyt me olemme viimeinkin päässeet itäiselle sillalle, ei enää mene itä ja länsi sekaisin, mikä on todella hyvä juttu. Light be with you. Jaha. Rolf ja Malakai on kadonnut. Go with pohjoiseen. What can I do for you? Mä otin tuon tappotehtävän, koska siis tässä kun mä törmäilen ympärinsä, niin tulee mäteltyä noita hirviöitä kohta. Katsotaas nyt. Mä menen tätä joen rantaa pitkin. Ja niin.
Young, okei. Tapa karhu. Tapa viisi karhua. Not enough rage. Niin, 8 rosvoa ja 5 karhua pitää tappaa. Selvä. Okei, luulin, että saat minusta minusta palaa, mutta ei se... Need more rage. Ei kyllä ollut mitään. No ei sitten. Novin kuva. Mitähän tässä on? Okei, mä löysin toisen sotilaan. Tai... mitä siitä on jäljellä? Tää ei ollut kyllä hirveesti jäljellä, mutta kilpi. Okei, Rolfki on saattanut olla Murlockien kylässä, mikä mun... joo, se on tuolla. Se on jotain kivaa. Joku saattaa huomata, että on ennenkin pelannut, niin ei tarvi aina lukea. Nää toimii melko samalla. Need more rage. Not ready yet. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. Not enough rage. Need more rage. Varas pystyy ainoastaan hiippailemaan tässä näin. On tapannut murua. Tuolla on pelaaja. Mennään taas niinku toisen pelaajan siivellä, niin tuo velho, se myöskään ei. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. No ihmekään on kymppitasoisia, mitä murlokkeja tässä on. No joo. Jolo. Ysitasoisena täällä. Tämä näyttää epäilyttävästi tutulta. Ja tässä näköjään täytyy hyväksyä tuo jatkotehtävä. Siinä on velhotar. Ja sitten mennään takaisin päin. Täällä on vähän ehkä liian kovia nuo vastustajat. No kymppitasoisia. Joo. En taktikoimalla ja pelaamalla niin pärjää, mutta ei hirveen monta tuollaista niin kuin viittisi haastaa samaan aikaan. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage.
a target. Siinä meni kommandona. Kiitos, NPC:t hoitsi. Meni vähän tiukalle. Greetings. Oho, tästä rupeaa saamaan samaa rahakin. Light bless you. Need help? Okay. Be careful. Hetkinen. Sudella oli kaninin jalka. No, tää on World of Warcraft. Well met. Okei, tää lähtee meidän festivaaliin. Eli niin luultavasti oletetaan, että me ollaan pyöritty kaupungissa jo ja saatu tasoja näin edespäin. Mikäs se seuraava juttu oli? Crystal Lake on idässä. Sirjasta. Itä on täällä päin, ei tuolla päin. Joo, pitää mennä takaisin päin sitten. Eli tapa noita murlokkeja, kunnes löydät tarpeeksi kelppejä. Kelppiä, niin joo. Ja toi me pystytään hoitelemaan ainakin. Need more rage. Ability isn't ready. Not enough rage. Need more rage. Jos tekee vähemmän vahinkoa, kun sun tällainen sähköinen, niin... Tässä on muutamia jänniä ominaisuuksia. Erikoistaitoja, mitä se... Eli tuossa on tuon selitys. Eli se niinku hidastaa niitä. Että on niinku poruka, voi joukon vastustaja debuffata tuolla noin. Koetas se mitä me etsitään. Need more rage. Not ready. Not enough rage. Need more rage. 7. Yhdenhän on semmonen, että pitäis käytännössä kannattaisi lyödä sillä jäljellä, jos haluaa pakottaa. Sitten ehkä joku pääsee. I need a target. Vasta alko
Me ei oltu hirveen siinä toinen kuollut pelaaja hirveen kaukana. Mä yritin lyödä niinku hidastaakseni, että sitten vaan karkuu. Tai kinata noita noin, että siis se yksi seurais. Plus sen, sitä haastaa yksi noin muut sudetäkkäs tossa äsken. Kuollut vaan juoksee vettä. Noin. Juoksemme todellakin karkuun. Meni vähän väärään suuntaan. Uikuhan noin. Ei. No. Niin on se tietty alue, että jos niitä yrittää johdattaa liian kauas, niin vaan lähtee takaisin. Karkuun, koska muutakaan ei kuulu. Kyllästyy. Tuossa on vähän liikaa niitä. Yhtä vastaan sellainen pärjäis, mutta ei oikeastaan niinku... Se on kyllä omenen. Toi ei ole sellainen, mitä me halutaan. Ja toi tulee aina toi kuoppa vähän liian. Liian nopeasti esiin. No, nyt on aika monta samassa kohdassa. Mm.
do that. Not enough rage. Need more rage. Susi torjuu. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. That ability isn't ready yet. Pystyn sanoa, että meni jossain määrin ehkä tiukalla. Tuo mua häiritsee nyt sen verran, että tää nyt otetaan tähän. Mä olisin voinut tietysti katsoa, että otetaan tämän terveyden. Joo. More rage. Not enough rage. Joo, en vaan kattonut niin. Antaisi noitten osumapisteiden tulla niinku takaisin ensiksi, että niinku tää menee mitään typerää tekemään. Taistelutila tässä näköjään toimii. On päällä niin kohtuullisen vähän aikaa. Isossa se oli kohtuullisen pitkään, kun se joudut taisteluun. Oli se, että olit taistelutilassa. Vaikutti sitten erinäisiin asioihin. Tämä näin sitten, mikä kanssa tuli. I can't do that. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. No, tässä näkee, kuinka niinku toi paljon eroa näissä on, että kestävyydessä ja muussa, että se on niinku mua isommalla tasolla, niin sehän antaa mulle ihan helposti selkeä. Niin. Toinen käänti pois. Ja mitenkä niin kuin läheltä piti tilanteita? Ja tässä on ilmeisesti niin kuin tulee eri tahtiin noita osumapisteitä riippuen, että onko se taistelussa tai ei. Mitä teet vapaa-ajallasi? Härnään susia. Ja toi just uudelleen syntyi tohon noin. Mutta niin... I need to get closer. I'm out of range. Mitenkä niin riski pelaamista? Need more rage. Annetaan nyt ihan rauhassa tuon osumapisteiden tuota tekeen peliliikkeitä.
ehkä. Mitäs? Tuutko sä jopa yli? Näin me osa pääsee yli tosta. Supernopea tää niinku parantuminen tässä. Mä hoidan kyllä nyt tän pois taas tästä niin. It's too far away. Joo, tässä voi myös lyödä ohi, että ihan täysin mahdollinen asia. Pitää lopettaa se sukkaaminen ja ruveta niinku taistelemaan. I don't have a target. Joo, tässä menee aika. Muuten niitä aika monta. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Tää on semmonen, mikä olisi ehdottomasti. Toinen pelaaja. Kas sudenkuvan laajuri. Muuten tiedä miksi mä parannuin. Se joku pelaaja, kenties. Kaivoshommassa. Suden kuopassa niinku arvokkaita mineraaleja. No miksei. En saa olla missään helpossa paikassa tietenkin. Not enough rage. Vielä kolme. Jatkamme eteenpäin, emmekä jää kyttään tota noin. Tuo on vähän niinku hankala paikka oli. Mieluummin mä niinku löytäisin semmosia. Tuo on karvo, mikä me voin antaa. Semmosia yksittäisiä
on niin kovia, niin ei tarvitse vaatia helpompaa. Azura vaan on Azura. Interesting. My, you're a tall one. Salutations. Mun täytyy kyllä tarkistaa, mikä toi Azura on. Rupes kiinnostamaan. Arvaksi ottaa vastaan luultavasti tietoinen jumala. Tuntematon olio. Hieno homma. Arkkimaa Azurana arkkimaakin. Joo, näin tiedä mikä tää on. Ei tota noin niin toi Viki ei osannut kertoa. Need more rage. Hei velho, tiedättekö, että meillä on susi ongelma täällä pihalla? Need more rage. Not enough. Need more rage. Nyt on huomattavasti vähemmän noita vihollisia. Just päinissä nousta. Nämä näitä tavallisia. Oma lukunsa on sitten, kun mä etsin sen kouluttajan tuota kaupungista, niin mikä. No niin, tännehän meidän pitikin mennä. Mikäs tarkalleen ottaen se tehtävä nyt oli sitten? No periaatteessa se riittää, että käy vaan sisällä. Eli ei tarvii massamurhata hirveitä kasaa koboldeja. Paitsi jos ne on 6 tasoisia, mä oon huomattavasti isompi. Not enough rage. Mitä niin? Nää voi jopa kykyä. Siihen kutostasysi ja vieressä on kyyppitasysi. Selvä. Geomanceri eli velho. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Joo, no brawlerit oli vähän sellainen, että huhuu. Mut yleensä siis sä oot väärässä paikassa tai sulla on väärät kamat. Tai sä oot yksinkertaisesti vaan turhan pieni levelinen, jos sä et pärjää. Eli niinku, ei nyt tarvi tehdä tuolla. Tietysti on ihmisiä, jotka tykkää haasteista, niinku nyt taisi tulla haasteista. Tää on niinku vaan. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Nyt
Ai nyt oltiin niin lähellä, joo. Joo. No. Hyöty tästä on ehkä... Hyvin, että mä oon tänä vuonna. Jee. Okei, tää on kristalltaikki. Joo, toi oli ihan työvahinko, että ois vaan pitänyt mennä. Siellä on tota noin murlokkiin kyllä. No ehkä alempi tasoisia, niin täytyy mennä sinne menemään. Joo, tässä täytyy jatkuvasti niin kuin, olla vähän tarkkana. Okei, jotkut ihmiset tykkää tästä pelistä, juuri sen takia pitää olla tarkkana. Ei ole niin anteeksi antava kuin moni muu peli. Ja siis kyllähän se toinen peli ei auttoi. Liikaa menettänyt hipoja siinä vaiheessa. Mä en tiedä oikein toimiiks toi vetäytymistaktiikka, koska niin kun, niillä on kuitenkin ilmeisesti jonkinlainen kantomatka niittenkin aseissa. Okei, mä oon tossa. Mennään jonkin nurkan taakse niinku heräämään henkiin. Noi! Nyt oltiin ovelia. Tää oli sillain next level taktiikka just. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Kaveri pistetty kyllä säkkiin. Need more rage. Täällä on kopoldeja ja hämähäkkiä sama sivuolossa. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. I don't have a target. Kirveitä mä kans vähän harjoittelin, mutta nyt on tullut lisää tasoja. Mun periaatteessa kannattaisi vaihtaa asetta nyt niin. Täällä on porukkaa pistetty pussiin. Nyt pääsee harjoittelemaan. No se jos jossain taistelussa näköjään ei saa olla. Need more rage. Tainnut ajatella ihan tarkkaan. Taisi jos perinteinen vetäytyminen toimisi. Joo, ruotsalainen taktiikka toimi. Eli tota noin niin... Tähän ei myöskään niin palaudu oikein hirveän nopeasti taistelussa toi niin terveys. Tän takia on hirveän tärkeä, onko se taistelussa vai etkö ole taistelussa.
Not enough rage. You can't do that yet. Your ability isn't ready yet. Not ready yet. Nyt oikeesti spammasin kahta hyvää hyväntiä. Tai no hyvää ja hyvää, siis periaatteessa jos se vuotaa verta, niin mun ei tarvitsisi uudestaan lyödä, joten niinku... Ehkä niinku... siellä on joku iso hämähäri. Mother Fang, ja se on 10 tässä, niin joo. Tää on niinku... Joo, tää on valmis tää. Tää tehtävä täältä vaan pitää nyt elossa, tai... No, enimmäkseen elossa päästä ulos. Tonne ei vielä mennä. Eläimiä saisi tappaa. Tuosta tulisi aika hyvin rahaa, kun... Joo, muruokkeja ja... Eläimiä ja muruokkeja hengiltä. Need more rage. Sitten parannan vähän tarvikkeita. Not enough rage. Eli täällä kaupungissa. Need more rage. Kaivostarvikkeita hommaamassa ja taitoa. Voi niinku naputella noita... metallien siirtymiä tosta noin ja ehkä myydä niitä muille pelaajille. Tää muun muassa on ihan päätävä idea. Joo, siis siitähän oli aikoinaan isompikin uutinen, että Kiinassa niin... tyyppi, joka niinku myy... WoWissa noita kultaesiintymiä. Niin saa enemmän palkkaa kuin oikea kiinalainen kultakaivoksen työntekijä. Ja sitä niinku esimerkiksi teinit ihmetteli, että miten se voi olla niin, mutta näin se vaan on. Eli oli niinku kolmannen osapuolen sivusto ja... jossa niinku myytiin tän pelin tarvikkeita ja... se on semmonen käytäntö, mihin nykyään pistetään niinku stoppia. Koska siis se on pois tämän pelin kehittäjän taskusta ja potentiaalisesti niinku epäreilua peliä ja näin edespäin. Mä muistan oli niinku kullanmyyjiä heti Eson julkis, kun se julkistettiin 2014. Elder Scrolls Online siis on Eso. Ja niin. Not enough rage. Se oli järjestettävää. Not ready. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. That ability isn't ready yet. Need more rage. Koboldit tykkää omenasta. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Sehän se tuolla palkkiolla mä saankin uudet passarit päälle, että... Ei muuta, mutta tein tuonne ihan liian monta. It's too far away. Mä otan niin sanotusti ritolat. I need to get closer. Your ability isn't ready yet. No niin. Taukoja. No siinä on nyt toi.
ehti nähdä. Not enough rage. We need more rage. Not enough rage. More rage. Okei, ilmeisesti ne kovat hirviöt, mitä pitää tappaa, on tuolla Logging Campillä. Itse asiassa taisi jopa sanoa siitä siinä briefissä. Mutta ensiksi kuritamme juurikin teikäläisen. Olette niin pieniä. I need a target. Niin. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Mitä näiltä löytyy parannuspotioneita? Jos mä en oo hirveen väännössä, niin tota saattaa pysyä jopa juomaan taistelussa. Kyllä se on valkoisen, eli pystyy. Tosin se taitaa olla jossain määrin ehkä harvinainen tosiaan tuo löytö. Not enough rage. You can't do that. Need more rage. Not need more rage. Not enough rage. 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 Need more rage. Can't attack them. Kolmas vielä. Niin mä unohdin, että osaa uida. Kolme oli ehkä vähän liikaa. Mä oon Corpsiders. Niin on tietysti olla. Se vie meidät lähemmällä hotumalle.
I can't carry anymore. Inventory is full. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. It's too far away. Jos niin ei luuttia, mutta se nyt tyhjentää nää kaikki. Olis tosiaan. Yksi puuttuu. Okei. Kymmenen kultaa, se on aika iso määrä tässä pelin alussa. Tää huomioon, että mulla on parhaimmillaan ollut jotain 3 hopeaa tähän mennessä. Nyt tulee ihan hyvin kyllä rahaa näistä tehtävistä, mutta ne menee heti tuohon varusteisiin, koska mä haluan niitä vähenee ehkä paremmat kiarit. Ja periaatteessa mä voisin pitää isompia panssareita. Tän takia melkein kannattaa niinku harrastaa niinku sitä, että tekee. What can I do for you? King's honor, friend. Go with honor, friend. Well met. Okei, se on light bless you. Sitten. You need something? See you later. Lähettämässä meitä tonne kaupunkiin. Hey there. Sitten roskat pois. Oh, tää oli arvokas. See you later. No niin. Just tuosta lapiosta päästä jossain. What are you looking for? See you around. Hukkeri oli nyt se. Mä katson, että ihan oikeesti pikistää, että missä se on se hokkeri. Noniin. Miksi? What can I do for you? Mä en sulta halunnut mitään. See you around. Musin tolta. I supply only the finest goods. Nopeesti uudet kamat niin. Thank you.
Noin, nyt saatiin kunnon lomat. Go with honor, friend. Noin, no niin, siinä on nyt ryhmä. Light be with you. No okei, ne on tuolla etelässä. Siinä menee yksi ryhmän jäsen. Juosten. Mä kirjoitan, että mä oon tulossa. Sanotaan nyt sillä, että nyt on huomattavasti paremmat passarit siis. Joo. Toi on iso tyyppi, 32, 12, 13. Need more rage. That ability isn't need more rage. Niin kova nyt toi tekee niin paljon täkkää tämän noin. Niin sitten se ei saa sitä luuttia, kun toi tappoi sen. Saa pienen osuuden siitä luutista. No. Se questi on niinku sillä hoidettu. Ei tarvii nyt tappaa sitä, tarvii vaan ton niinku esineen siltä. Joo, pelaajat auttaa tosiaan. Syntyy tosi nopeasti uudestaan, kun tässä on pelaajia, jotka tarvii. Not enough rage. Thank you.
get closer. Need Johtaja hajotti ton ryhmän. I'm out of range. Joo, okei. Okay. Ehkä tämä tällä kertaa mun täytyy se kaivosjuttu hoitaa ja sitten vähän tutkia ympäristöä. Seuraavalla kerralla varmaan jossain muualla.